Ei sellainen vitun työläismeininki, ei se anna ihmiselle mitään. Työtä pitää tehdä, mutta ei se ole täyttä elämää elää sellaista. Ihmisellä pitää olla mahdollisuus vaikuttaa itse omaan elinympäristöönsä. Ja sen takia siis turhauttaa ihan vitusti, jos niinku, sulla ei edes ole mahdollisuutta vaikuttaa mihinkään. Jumalauta. Meillä on 24 tuntia päivästä, josta on tarkoitus 8 tuntia työlle, 8 tuntia vapaa-ajalle, 8 tuntia nukkumiselle. Se, että jos on, niin kuin silloin kun on ollut nuori, eikä ole käynyt kouluja, eikä ole saanut itselleen sitä ammattia, mitä se haluaa oikeasti tehdä, niin se on jotain kuitenkin tehtävä. Ei niin kuin yhteiskunnan tarvitse sitä elättää. Eli se menee töihin, se on 8 tuntia siellä, se tekee jotain sellaista, mistä se ei tykkää. Sitten sille tulee 8 tuntia, että sillä on vapaata. Niin silloin se voi tehdä sitä, mitä sitä kiinnostaa, kun se saa rahaa siitä paskahommasta, niin sitten se voi sen rahan käyttää siihen, mitä se justiin haluaisi tehdä. Toi on aivan sairasta, koska elämä on tarkoitus kuitenkin olla 24 tuntia elämää, eikä silleen, että 8 tuntia työtä. Minkä takia pitää olla näin? Toisaalta kivikauden mies on tehnyt sen kaiken ajan sellaista jotain muuta. Mutta on aivan sairas koko maailma. Eihän tässä ole mitään järkeä tällaisessa, että siis totta kai on se, että ei saa toisten kustannuksella elää, että jokaisen pitäisi itse hoitaa oma elämänsä kuosiin, mutta kyllä mä sanon, että tavallaan mä kyllä ymmärrän niitäkin ihmisiä, keitä ei kiinnosta mikään.